Rovaniemellä Rantavitikan kaupungin osan pinnanmuotojen eroavaisuudet havaitsee selkeästi kesäyön auringossa. Kesäkuun 25. päivä on käynnistynyt parikymmentä minuuttia sitten suurin piirtein. Ja Korkalovaaran suunnasta kesäyön aurinko paistaa tuonne yliopiston rantaan, joka on mäkinen. Rantapenkalla on useita metrejä korkeutta, mutta tähän lintutornille, esimerkiksi lintutorniin sinne ylimmälle tasanteelle, sinne kesäyön aurinko ei paistanut, mutta sieltä pystyy havaitsemaan, kuinka yliopiston mäkisemmän rannan puiden latvoihin aurinko antaa värisävynsä, niin kuin tässäkin koivun latvaan, aivan rannan tasolla sijaitsevan koivun latvaan aurinko paistaa, antaa tämmöisen vaalean vihreän kellertävän oranssin sävyn puun lehdille ja koivun rungolle. Ja sitten aurinko paistaa muun muassa Rantavitikan kerrostalon pohjoisen puoleisille seinille. Sen näin kesäyön auringossa. Lähiön pinnan muodot erottuvat selkeästi kesän vehreydessä. Sää on suhteellisen kolea ja pohjoistuulinen. Pohjoistuuli saa vielä sään tuntumaan koleammalta kuin se onkaan, mutta tässä ollaan tuulen suojassa. Ja pohjoinen tuuli pitää selkeästi ötökät loitolla tällaisessa rannan kosteikossa. Varmasti ötökät viihtyvät heti kun sää vähän lämpenee 10 asteen leudommalle puolelle, mutta maisema on vehreä ja kesäyön aurinkoa pääsee ötökättömästi ihailemaan. Harjulammen rannan lintukaislikon lintutornille johtaa kesäinen polku, tämmöinen laudoitettu malliltaan. Täällä alavammalla rannalla kasvaa runsaasti koivuja, oikein vehreitä koivuja, vaikka kyllä sen Lapin mallisuuden näistä huomaa. Että tässä ollaan semmoisen vehreän eteläsuomalaisen koivun ja vaivaiskoivun välimuodon kanssa tekemisissä, kun tarkastelee tämmöisiä koivuja. Sinänsä vehreää on. Ja oikeastaan yöpakkasilta on säästytty ainakin ihan näillä Rovaniemen kaupunkialueilta ainakin laajalti, vaikka viime päivinä menneenä juhannuksena ja sitä edeltäneenä päivinä jopa lunta ja räntää satoi monin paikoin Lapissa. Lintutornin ylimmältä tasanteelta tarkasteltuna kesäyön aurinko jää hämärästi Korkalovaaran ja Rovaniemen keskikaupungin Veitikanharjun rakennusten kätköön. Ja edessä avautuva lintukaisikko on lokkien suosima, mutta kyllä täällä harvinaisempiakin lajeja käy. Sää on enimmäkseen kirkas ja selkeä. Tässäkin ollaan tuulen suojassa, sen verran on puustoa tässä ja sitten tällainen katos, kovasti valitettavasti töhritty, mutta kuitenkin periaatteessa ehjä rakenteeltaan. Sekin antaa tuulen suojaa. Täältä voi havaita, kuinka tuonne yliopiston siihen uudempaan ja jo uutena korjausvaiheessa olevaan siipirakennukseen sen huipulle tuommoisella valkomuoviin peitetylle sinne kesäyön aurinko selvästi paistaa. Samoin rannan männyn latvoihin. Yliopisto sijaitsee useiden metrien korkuisella rantapenkereillä tässä Harjulammen rannassa ja ranta-alue on nyt vehreä rantakoivultaan Nelostien puoleinen Ahkiomaantien puoleinen ranta, tuollainen niemeke, jossa Ahkiomaan tielinja tekee noin 90 asteen mutkan. Alueella on kerrostaloja, mutta pientalojakin tässä aivan rannassa. Ja taustalla hämöttää Korkalovaara ja Mäntyvaaran vesitorni Digitan Vennivaaran linkkimasto. Vennivaara sijaitsee siis Korkalovaaran takana, eli Korkalovaara ja Vennivaaran välissä on vielä laaja laaksoalue, Lapin rinnen niminen. Ja kesäyön aurinko paistaa Rovaniemen keskikaupungin ja Korkalovaaran alueiden välisestä suunnasta.